meni oikealle. Putosko se? Tippui ilmaan, kun hyppäs. Tää vasta ampuu sitä pää. Oo joo, katoppa tätä. No mitä vittu? Jumalauta. Ok, näyttää toi kyllä aika... toi aja meijää. Oota, mä katon sun striimistä. Katoppa. Oikein. Ei saa tämä tekniikka kappaa pitää tästä vilkasta, koska täällä... Se käveli piikkin langas. Oi, poikaparat, siinä on killa tapettunut. Eiku ei tämä ole killa. Päämässä. Paskalla kuulella, mutta... Vitu idiotit. Tää henkeä se nukin. Buenos días. Это что за хрень? Башка болит. Бухать надо меньше. Tää vittua. Joo, kileen kerran. Älä mua, älä ammu mua, älä ammu mua. Perkele. Vittu, kun ne kaattat sieltä. Oi. Ai vittu. No niin, korjasi sen jalan jo kerran. No niin, kaat korjata uudestaan. Mitä vittua, ammutte toisiin. Urpoo. I have the jumps. Rauhoittukaa jumala tämän mieltä. Mä tuon kohta kolmanteen kerroksen ja annan paskahalavauksen kanssa. The shit paralyzation, yo. Kahto pikku minun reisi muuta. Mitä nää teet tuolla? Kuka käytti ompaita? No joku, en tiiä. kuka vittu se oli? Vittu mä en tiiä. Kuka juo kvaassia kokouskentoksessa? En tiiä! Vittu, et pelotta. Oi vittu, hiljaa. Vois kyllä kuvitella, että tuota tulee joku tuntuvan meidän vasemmat. Niin vois. Tai siihen on käänsi. Oh. Oho, siinä oli roppi.
Missä vittu se on? AD spam. Tuossa! Täräytit. Täräntänkö? Ei saa tarvitta... Ei mulla on... Siihen on laitettu tätä Nvidia Game Ready -kuljettaja. Se vois olla. Mutta sehän on ajuri. Niin, se on ajuri. Kuljettaja. Niin. Miksi se on ohjaaja? Se on synonyymi. En tiedä, miksi se on ohjaaja. Niin. Niin, kannattaisi ottaa mallia niistä Herlinin Bitcoin-translateista sähköpostissa. Niin sä käytettä. Suoraan vaan Google Translatee. Tienaa sijoittamisessa Bitcoin. Naapurustossa vittua tarjolla. Vittua kuumia milfejä. Yhteyttä ota, nuorta vittua tarjolla. Vittua naapurustossa. Ja aina menee halapaa. No nytkö niitä on? Jaha, luottokorttitiet pitää vaan antaa nohta mä kerran. Ei tässä Dormsia lähellä ei oo. Bussilla on seuraava. Ah, okei, okay. No niin mä tuin. Ui, mitä vittua? Ja siellä on. No, mä tappoin jonkun. Päppä tohon kiveeksen päälle. Hei! Ei sä päin äijä, tuolla niin. Vittu. Mä voin koittaa sen paikalla. Tappoin, kuoli, one tap. Ihan aika kaukana itse. Just näin siluetin. Kuoli jo. Siellä puu... Just tota... Täällä on joku... Пиздец, нахуй, магазин меняю! Ei näe, mihin ne sut ette saa.
Ei vittu, meni proneen! Missä Jussi akaata? Kuolen nyt. Ei vittu saatana. Ja kuole. Missä sä etes? Mä menin siitä se... tuubista eteenpäin. Vasemmasta. Ai. Otan naattia. Voi vittu kolakaa. Kuoli vissi. Mä ammuisin. Hyvä. Mä hiila. Täällä on lisää vissi. Tais kavee.